alkoi itkettää. Mä kuvasin kerran yhden testauksen. Mä ajattelin, että siinä voisi niinku, että mä testailin näitä tää rekordaan Moditson. Mikä Moditson? No, niin. Ja mä en ois oikeesti arvannut. Että mä oikeesti pitkästä aikaa pelaan Pokemonia näin innokkaana. Oikeesti, mä pitkään. Niin, koska mä pelaan Gameboylla ja vaikka tää on Gamecube, niin mä pelaan tällä Gameboy-asennossa. Niin, mullakin. Ootako mä katsotaan, pistää kun katot. Nimi. Hyvä. Mä alkaisin oikein ihan. Ihmekkäis. Tää on aina joka sitten olla kotioulu. No niin, mä lähden seikkailemaan. Sinä sanoit. Nyt ei älä. Minulla ei ole vai. No niin, nyt olkaa hyvä sillä mitä tehdään silleen koko ajan. Mä suunnittelen täällä. Tässä mä oon huomassa. Mä editoin eli nää varmaan tulee mun alkoihin. Mä varmaan just säätelen nää alkoihin. Niin mä toi hei jutun tossa. Niin, mä just kuvauksen. Sitten tulee pestä. Mun kaveri mun kaveri pyysi, että saaks mä näyttää videon siis nimeä nämä. Mikäs tämän nimi on? Minä tiedän mikä hän on. Minä nimensä on. Ketsuppi. Hänen nimensä on Ketsuppuja. Se on totuus. Koska minulla on oikein Kettsuppin niminen yle. Mutta niin, sit mä tuun varmaan kun mä katselen Karbia, tai sit mä tuun varmaan jotain puhelinta jäljellä ilmaisia. Niin ehdottakaa mulle, mitä pelejä te haluatte minun testaavan. Siis ollaan myös jotain samukuemulaattoria. Mulla on yksi idea menossa päässä. Ei, kato siellä. Mä en vielä spoilaa sitä. Mä en spoilaa sitä. Niin. Minä en vielä spoilaa sitä, mutta niin, jossain vaiheessa se voi tulla, ehkä se voi tulla huomenna. Mä en tiedä, katso, että huomenna
Halla, niin mä en tiedä mitä mä kuvaa tässä suht hyvin. Jos mä en pysty niin, jos olisi sille, että tää on yksi peli asia. Mä oon suht hasilla. Teen vlogaa. Tykkään enemmän vlogaamisessa, mutta on hiljaa opin, kun pelaan tässä. Mä just kun kaveria pelaan. Tää varmaan eli ketsupista. Niin. Tykkäätkö ja mitä haluattekaan ilmaisia pelkäviä? Kertokaa nytten. Hei, ensi jaksoon asti. Se on moi moi! Moi!